No niin, hyvää huomenta ja hyvää syyskuun ensimmäistä päivää, arvoisat valtioneuvoston Linnan tiedotustilasta tehtävää. Suomen yrittäjät, Finnvera ja työ- ja elinkeinoministeriö tekevät 2 kertaa vuodessa PK-yritysbarometrin, joka kuvaa pienten ja keskisuurten yritysten toimintaa ja taloudellista toimintaympäristöä. Tällä kertaa PK-yritysbarometri perustuu jopa 4600 PK-yrityksen vastauksiin. Pari sanaa tilaisuuden juoksutuksesta. Tilaisuuden avaa elinkeinoministeri Mika Lintilä, minkä jälkeen barometrin tuloksia avaavat Suomen yrittäjien ekonomisti Petri Malinen, ja rahoituksen näkökulmaan pureutuu erityisesti Finnveran liiketoimintajohtaja Juuso Heinilä. Tilaisuuden lopuksi otamme kysymyksiä median edustajilta, ja tilaisuus päättyy viimeistään 9.45. Tilaisuudesta jää tallenne valtioneuvoston sivuille. Mutta aloitetaan ensimmäisenä elinkeinoministeri Mika Lintilä. Ministeri, ole hyvä. Joo, hyvää huomenta myös omasta puolesta. Ja vähän niin kuin toi Mikko sanoi, että niin syksy alkaa ja PK-barometri julkistetaan. Aluksi hiukan tästä kuvasta, jossa ollaan oltu ja jossa edelleen ollaan. Eli kyllä vielä ollaan tämän viheleisen deltaviruksen kourissa jollain tavalla, ja ainakin se vaikuttaa meidän mentaaliseen puoleen. Koronastressi nousee itse mullakin tässä. Mutta pieniä havaintoja tilanteesta, eli jos katsotaan Suomen, meillä se mitattu viime vuosi -2.9. Verrokki maita siinä vieressä, mentiin huomattavasti alemmaksikin. Ehkä tästä voi sanoa, että ensinnäkin eri toimialoilla kriisi löi eri tavalla. Toimialojen sisälläkin on jonkun verran eroja mutta se, että ei menty niin syvälle kuin ehkä pelättiin ja näyttää, että sieltä ollaan myös tulossa takaisin ehkä nopeampaa, mitä arvioitiin. Palvelujen alojen osaltahan tämä oli erittäin vaikeaa aikaa, nimenomaan niiden, joissa rajoitukset oli, mutta se, että jos katsoo nyt varsinkin tuosta huhtikuusta lähtien, niin on tämä noussut niin kuin aika huikea tällä hetkellä. Tällä hetkellä, mutta sitten toisaalta merkille pantavaa myös se, että me ollaan kuitenkin vielä jäljessä noita lukuja tuolta 20 tai 19-20 sieltä alulta. Mutta nousu näyttää tällä hetkellä erittäinkin hyvälle, ja ennusteet, jotka tällä hetkellä ennustelaitokset tulee, niin pääsääntöisesti tarkistetaan ylöspäin. Ja ihan merkittävästikin, ja tällä hetkellä ennusteet on noussut sieltä jostain 2.5 tuonne 3.5. Totta kai siinä on, voiko sanoa, tämmöistä patoutunutta ostokäyttäytymistä ynnä muuta vastaavaa, mutta toivon mukaan me saadaan se, voisiko sanoa, se kova kiinteä pohja siellä myös nousemaan reilusti yli 2. Työllisyysaste on nousussa. Se, että myönteisiä asioita, se, että meillä on heinäkuussa nyt niin 90 000 enemmän työllisiä, mitä vuosi sitten. Eli kyllä tämä on tietysti sellainen erittäin myönteinen, joka tässä on tapahtunut. Ja se, että tällä puolella varmasti tulee olemaan ne suurimmat haasteetkin, koska työvoiman saaminen on selkeästi se yritysten pullonkaula tällä hetkellä. No sitten oikeastaan mennään tuonne varsinaisen oman sektorin, eli meidän yritysten kokonaisrahoitus. Tämä on siis vain TEMin tässä. Niin me ollaan suunnilleen tuommoinen 2,5 miljardia käytetty tällä hetkellä ja neloshaku on tällä hetkellä menossa,
selkeä havainto siitä, että hakijoiden määrä on vähentynyt. Meillä on tänä päivänä noin 7200 hakijaa, neloshausta myönnetty noin 40 miljoonaa. Eli kyllä se on niin kuin alaspäin painumassa. Mutta sitten pitää muistaa koko ajan se, että tämä on globaali ongelma. Ja se, että miten tämä tulee tuolla maailmalla menee, miten rokotukset etenee täysin kesken. Keskeisessä roolissa on, miten rokotukset etenee, pystytään aukaisemaan yhteiskuntaa. Niin kyllä se on sitten tänne ilman muuta se keskeinen tekijä. Se, että niin tuossa oli, mutta Finnvera varmaan kommentoi, tuossa oli nuo Finnveran myöntövaltuudet kanssa, eli siellä on. Jos muistatte, niin silloin alkuun se nostettiin 10 miljardia ylöspäin, siellä on nyt myöntövaltuuksia on jäljellä, 9,1 on käytössä 2,9 miljardia. Eli sen puolen meillä kyllä niin kuin voi sanoa, että se puskuri toimii ja sitä on käytössä. Mutta sitten oikeastaan, jos vähän siivoo pois tätä koronatilannetta, niin kyllä siellä ne vanhat ongelmat on olemassa. Eli kyllä meillä ongelma on ilman muuta verrokkimaita huonompi tuottavuus. Ja se on meidän kansantalouden iso ongelma. Se, että ei varmasti ole mitään yksittäistä kikkakolmosta, jolla se tullaan nostamaan, mutta teknologian hyödyntäminen, rakenteelliset muutokset, nämä on niitä, joilla meidän pitää pystyä tuota tuottavuutta nostamaan. Se tietysti vähän tuo äskeisenkin kalvon viitaten voi sanoa, että me verrattain hyvin on pystytty välttämään se suurin kriisi ja konkurssit. Eli konkurssiaallosta esimerkiksi ei tullut niin isoja pelättyä. Aina konkurssi, jokainen konkurssi on vähän liikaa, jos ei ole hallitusti tehty. Mutta ei menty ehkä sinne kauhuskenaarioiden puolelle, vaan me onnistuttiin niitä vähentämään. Ja toivon mukaan nyt sitten koronapassin myötä, joka pitäisi, sanotaanko se hallituksen versio, olla tuossa syyskuun puolen välissä maissa valmis, niin ja sitten se eduskunnalle, niin se tulisi entisestään avaamaan ja saatais tehtyä sitten enemmän mahdollisuuksia yrityksille. Mutta tämän tuottavuuden kannalta, niin tässä on sellainen ongelma, jota varmasti hallituksen piirissä tulee hyvinkin tarkoin pohtiin. No sitten, niin kuin sanoin, meillä on nelonen menossa, mutta mä oon antanut jo ohjeistuksen alkaa rakentaa kustannustuki vitosta. Eli me tehdään kustannustuki vitonen, joka on tällainen, voiko sanoa, kohdennettu kustannustuki. Eli siellä on tarve. Meillä on aloja, jotka rajoitusten vuoksi selkeästi kärsii vielä. Voiko sanoa, että ihmiset ei ole lähtenyt liikkeelle, niin se tiettyihin aloihin heijastuu voimakkaammin. Sitten tietysti selkeinä sieltä löytyy ravintola, tapahtuma-alat ja tämä valmistelu on menossa, mutta se tullaan tekemään kohdennettuna, suppeampana, mitä nämä aiemmat, ja tämä valmistelu on nyt siis laitettu liikkeelle. Mutta kaikkinensa voi ehkä vetää sen johtopäätöksen, että ei menty niin syvälle kuin pelättiin, tullaan nopeampaa ylös kuin arvioitiin, mutta siitä huolimatta meillä on olemassa ne, voiko sanoa, vanhat ongelmat, jotka oli ennen koronakriisiä, eli työllisyyden kohtaanto, osaavan työvoiman saaminen, tuottavuuden kasvattaminen, mutta yksittäisesti yrityksillä niin selkeästi valoa on tällä hetkellä enemmän kuin tummuvissa syysilloissa. Mutta varsinaiset tekijät jatkaa tästä. Kiitoksia. Kiitos ministeri. Ja seuraavaksi PK-yritysbarometrin tuloksia avaa ekonomisti Petri Malinen Suomen Yrittäjistä. Ole hyvä, Petri. Kiitoksia ja hyvää aamupäivää omasta puolestani. Käydään tosiaan vähän tarkemmin läpi näitä PK-yritysbarometrin tuloksia. Ja kuten tuossa ministeri äsken totesi, niin tosiaan taloushan on lähtenyt ihan hyvään kasvuun. Ja se näkyy myös täällä meidän yritysbarometrin tuloksissa. Jos katsotaan aluksi tätä yritysbarometrin yleistä ennakointikykyä, niin tässä nähdään, että
barometri, joka koostuu näistä PK-yrityksistä, niin kohtuullisen hyvin vastaa sekä työllisyyden kehityksen että PKT:n suhteen niin tapahtunutta kehitystä. Totta kai, kun puhutaan PK-yrityksistä, niin nämä muutokset ovat hieman vakaampia. Voidaan sanoa, että PK-yritykset on se vakaa toimija tässä taloudessa, että isoimmilla yrityksillä ne vaihtelut on isompia, mutta kuten näkyy, niin PK-yritykset hyvin niin kuin osaavat kertoa sitä, miten taloudessa tapahtuu. Jos sitten katsotaan näitä suhdannetuloksia, niin nämä on tosiaan merkittävä paraneminen on tapahtunut näissä yleisissä suhdanneodotuksissa, eli seuraavan vuoden aikana PK-yritykset odottaa selkeästi paremman ajan koittavan. Et niin yleisellä tasolla, mutta että se, mikä kannattaa kiinnittää huomiota, niin on toi kaikkien toimialojen kohdalla. Eli meillä on kaikki päätoimialat, myös nämä eniten koronasta kärsineet, kuten palvelut, niin myös ne ovat selkeästi positiiviset odotukset. Sen lisäksi esimerkiksi kaupan sisällä, niin nyt tiedetään, että meillä on kaikki kaupan alaryhmät myös. Jo ensimmäiset kovat datatkin kertoo siitä, että siellä ollaan päästy positiivisesti. Et meillä on tietysti päivittäistavarakaupallahan meni koko ajan hyvin, mutta erikoistavarakaupalla oli suuria vaikeuksia, mutta nyt näyttää, että sielläkin on suunta kääntynyt. No se heijastui ihan yhtä lailla tietysti niihin odotuksiin, jotka on sitten työllisyyteen. Eli PK-yritykset näkee, että tässä tilanteessa uskalletaan taas lähteä rekrytoimaan. Eli nyt tämä saldoluku tällä kierroksella kaikkien yritysten osalta on tuo 12. Se, mikä on positiivista, niin se on kaikilla teollisuudella toki voimakkaampi, niin kuin perinteisesti on ollut, mutta kaikilla se on selkeästi positiivinen. Eli uusia työpaikkoja syntyy vahvasti tässä hetkessä. Ongelma ehkä sitten on tuolla sitten se, että mistä löytyy tekijät, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Se on kuitenkin hyvä huomata, että tässä on selkeästi saldoluku jonkin verran pienempi kuin on yleisissä suhdanteissa se odotus. Mutta tämä kertoo ehkä enemmän siitä, että PK-yritykset eivät myöskään niin kuin luopuneet tuossa pandemian aikana työvoimastaan, vaan ovat pitäneet kiinni kaikin mahdollisin keinoin sitä työvoimasta. Ja näin ollen niin kuin sit vähän vähemmän tietysti uusia työpaikkoja tässä hetkessä syntyy, mutta että vahva viesti on tässä kuitenkin se, että niitä syntyy. Tämä on sitten ehkä sellainen vähän harmillinen tulos edelleen, tämä investointien arvon muutosodotukset. Eli totta kai täälläkin on tapahtunut selkeä paraneminen puolen vuoden tai vuoden takaisesta, mutta me emme edelleenkään pääse plussalle. Eli täällä on tilanne se, että edelleen meillä on enemmän yrityksiä, jotka sanovat vähentävänsä investointeja kuin lisäävänsä niitä. Tähän on tietysti monta syytä. On varmasti yrityksiä, joilla tällä hetkellä vielä on tilanne se, että kapasiteettia on käyttämättä, eikä sellaista pakottavaa tarvetta investoinnille ole. Mutta toisaalta kun tiedetään, että pandemia on muuttanut toimintaympäristöä todella radikaalisti, niin on hyvin huolestuttavaa se, että yritykset ei lähde investoimaan eikä lähde niin kuin reagoimaan tähän toimintaympäristön muutokseen. Ainakaan omasta mielestäni ihan riittävässä määrin. Että tähän on niin kuin löydettävä kyllä keinoja, että saataisiin ne yritysten investoinnit liikkeelle, jotta ennen kaikkea paitsi selvitään varmasti tästä pandemiasta, joka nyt näyttää ehkä näiden tulosten mukaan vähän taakse jätetyltä, mutta toisaalta sitten myös, että rakennetaan sitä tulevien vuosien kasvupotentiaalia. No sitten ehkä yksi tämän hetken sellainen riskitekijä näiden kaikkien odotusten suhteen on sitten tämä odotukset hintojen ja kustannusten noususta. Ja täällä se riskitekijä on ennen kaikkea tuolla välituotteissa, eli niin sanotusti raaka-aineissa. Niiden nousu näyttää olevan selkeästi voimakkaampaa kuin se, mitä yritykset olettaa pystyvänsä omia tuotteitaan nostamaan. Eli siinä mielessä niin kuin se kannattavuus uhkaa kyllä heiketä siitä huolimatta, että näkymät on hyvät. Ja tässä ehkä sellainen varoituksen sana on myös ajatellen tätä tilannetta sitten, että missä ollaan niin kuin työmarkkinoiden suhteen. Eli nyt meillä on isot kasvuodotukset tälle vuodelle ja ensi vuodellekin, mutta että tällaista ulosmittaamisvaraa ei näyttäisi syntyvän kuitenkaan yrityksiä. Tässä niin kuin se riski, mikä tässä on olemassa, että jos nyt lähdetään ulosmittaamaan jotain sellaista, mitä ei tosiasiassa ole, niin se sitten heikentää kyllä yritysten
näkymiä voimakkaasti ja pahimmillaan uhkaa niiden toimintakykyä. No sitten jos katsotaan vähän kehittymistä ja kansainvälistymistä. Täällä näkyy tämä, johon tuossa aikaisemmin viittasinkin, että työpaikkoja olisi tarjolla, mutta niin kuin tuolla näkyy, niin työvoiman saatavuus on yksi keskeisimpiä ongelmia tällä hetkellä PK-yrityksissä. Eli PK-yritykset olisivat valmiit palkkaamaan huomattavasti enemmän väkeä kuin he saavat. Et voidaan niin kuin huomata, että totta kai jopa ajatella, että tämä suhdannetilanne ja nämä riskit, jotka tällä hetkellä on, niin siitä huolimatta niin monella toimialalla niin tuo työvoiman saatavuus on isompi ongelma kuin tämä riski, toimintaympäristön riski. Ja tämä on tietysti sellainen kestämätön tekijä, kun tiedetään, että yhteiskuntana me vanhennutaan ja työvoiman määrä on joka tapauksessa, tai työikäisen väestön määrä on joka tapauksessa laskussa, niin tähän pitää löytää nyt nopeita ratkaisuja sitten, että ettei se kasvu jää siitä kiinni, että ei ole työvoimaa saatavilla. No, sitten kasvuhakuisuuden mukaan, jos katsotaan näitä PK-yrityksiä, niin suurta muutostahan tässä ei ole tapahtunut nyt viimeisen vuoden parin aikana. Meillä on tietty määrä kasvuhakuisia yrityksiä, mutta se, mihin tässä ehkä kannattaa kiinnittää huomiota, on tuo trendinomainen kasvuhakuisten yritysten määrän lasku, joka on jatkunut jo useita vuosia. Ja tähän niin kuin pitäisi löytää keinoja, eli pitäisi löytää niitä kannusteita, joilla saataisiin nämä PK-yritykset kasvamaan, koska ilman kasvua tietysti ei sitä hyvinvointia myöskään synny. Ja tämä on niin kuin sillä tavalla huolestuttava trendinomainen kehitys, ja tämä tosiaan, kun ajatellaan, että tässä näkyy selkeä trendi, niin tämä ei myöskään ole sitten ehkä niin kuin yksittäisestä tilastovuodesta tai yksittäisestä barometrikierroksesta kiinni, vaan tämä kertoo kyllä jostain muutoksessa siellä yritysten kasvuhakuisuudessa. No yksi kasvun vaihtoehto on sitten se kansainvälistyminen, ja meillä on noin 20% PK-yrityksistä, jotka harjoittavat joko vientiä tai jotain muuta liiketoimintaa ulkomailla. Ja tämä määrä on suhtkoht vakaa ollut vuodesta toiseen. Nyt pikkasen tippui edellisestä barometrista, mutta se on tietysti ymmärrettävää siinä, kun tiedetään, miten pandemia on kohdellut tätä keskeisiä markkina-alueita. Mutta yhtä kaikki, niin tämä on niin kuin se asia, johon myös on hyvä kiinnittää huomiota, ja siihen onkin kiinnitetty huomiota, ja meillä on kohtuullisen laajat kansainvälistymispalvelut tarjolla näille yrityksille, ja kuten tässä näkyy, niin ne myös on kohtuullisen hyvin toimivia. Niitä on toki monesta eri luukusta saatavilla, ja se saattaa olla joillekin haaste, mutta toisaalta ne on kokonaisuudessaan toimivia. Et ainoastaan yksi selkeä muutos tässä tyytyväisyydessä kansainvälistymispalveluihin oli vuoden takaisesta, ja se on tuo suurlähetystöverkoston palvelut, joka on jonkin verran laskenut. Eli muuten ollaan hyvinkin tyytyväisiä näihin palveluihin. Mutta tässä on koko ajan tietysti sellainen kilpajuoksun paikka, että miten me pärjätään kilpailussa muiden maiden kansainvälistymispalveluiden kanssa. Et meillä on kilpailukykyiset palvelut varmasti niin neuvontapalveluissa kuin rahoituspalveluissa esimerkiksi. No sitten jos katsotaan vielä muutama ajatus siitä, minkälainen tämä toimintaympäristö PK-yrittäjien tai yritysten mukaan tällä hetkellä on. Yksi sellainen keskeinen asia, joka on kysytty ja seurattu, niin on tämä työpaikkasopimisen käyttö. Ja näyttää, että sitä kohtuullisen paljon käytetään. Totta kai osassa yrityksissä sen käyttö ei valitettavasti ole mahdollista, mutta kuitenkin sitä on käytetty. Ja sitten jos katsotaan ennen kaikkea, että mitä se on saanut aikaan, niin tämä on mielenkiintoista, että kun voidaan käyttää työpaikkasopimista, sopia siellä paikan päällä, niin selkeästi se näkyy siinä, että sopimus on tukenut yritysten kasvua. Eli tämä on yksi keino siinä tilanteessa, tällaisessakin tilanteessa, kun ollaan riskaabelissa toimintaympäristössä, niin olisi edistää sitä, että jos voitaisiin sopia siellä yrityksessä joustavammin, niin sitten uskallettaisiin ottaa myös riskiä sen kasvun suhteen. No sitten tietysti toinen mielenkiintoinen kysymys on se, että miten yritykset näkevät tämän tulevaisuuden pandemian jälkeen. Ja tämä on kyllä ihan kohtuullisen hyvä tulos, tai oikeastaan hyvinkin positiivinen tulos, että edelleen meillä on deltavirus tässä yllää, ja me tiedetään, että tietysti monenlaista voi tulla vielä vastaan, mutta selkeästi näkyy, että yritysten odotukset siitä, että kyllä tästä pahimmasta ollaan nyt selvitty, niin on hyvin, hyvin vahvat. Että tuolla erityisesti toi pistää silmään, että konkursseja ei tällä hetkellä odota oikeastaan kukaan. Eli sekin kertoo tietysti siitä, mihin ministerikin viittasi, että kyllä tämä tukipolitiikka näyttää
toimineen ainakin siltä osin erittäin hyvin, että me ollaan saatu estettyä sellaiset turhat konkurssit. Nyt totta kai on tärkeää sitten vielä huolehtia, että jos ja kun tämä pandemia näyttää jatkuvan, niin myös sitten nämä tuet on sillä tavalla saatavilla, ettei tätä hyvää kehitystä ja niitä käytettyjä tukieuroja niin heitetä hukkaan sillä tavalla, että tulisikin yhtäkkiä sellainen jälkijättöinen konkurssiaalto. No sitten tässä myös on kysytty, että miten PK-yritykset ovat omaa toimintaansa kehittäneet, eli mitä ne on tehnyt, että ne sopeutuu tähän uuteen normaaliin. Tämä on ehkä jossain määrin, minulle ainakin henkilökohtaisesti oli pieni pettymys, että meillä on kuitenkin lähes puolet PK-yrityksiä, jotka katsovat, että ei oikeastaan tarvitse tehdä mitään. Ja totta kai on varmasti yrityksiä ja toimialoja, joiden toimintaympäristö ei ole oleellisesti muuttunut, mutta että kyllä monella sellaisellakin toimialalla, johon pandemia ei ole niin koko toimialan tasolla iskenyt, niin tiedetään, että kyllä siellä aika paljon muutoksia on siellä niin kuin asiakasrajapinnassa tapahtunut. Ja siksi tietysti olisi tärkeää, että yritykset myös niin kuin reagoisi siihen, että tulevaisuus voi olla aivan erilainen, että niiden asiakkaiden löytäminen tai niiden halut ja muut ovat radikaalistikin muuttuneet, ja sillä tavalla niin kuin olisi tärkeää reagoida siihen kokonaisuuteen, jotta sitten varmasti selvitään tästä ja päästään siihen kasvuun ja saadaan myös ne kasvun hedelmät kerättyä. No sitten vielä lopuksi tässä yhteenvetoalueittain, eli tässä oikeastaan näkyy, että meillä koko Suomessa tilanne on hyvinkin positiivinen, että esimerkiksi tuolla Pohjois-Suomessakin tällä hetkellä näyttää, että siellähän toki on kärsitty voimakkaasti, tietyt toimialat varsinkin kärsineet hyvin voimakkaasti tästä pandemiasta, mutta nyt näyttää, että sielläkin on ollut, että ainoastaan ehkä vähän toi Etelä-Pohjanmaa hämmentää kovin alhaisella luvulla, se on ollut jo jonkin aikaa, että siellä on ollut pientä selkeästi niin kuin tulevaisuuden näkymät ollut vähän synkemmät kuin muualla, mutta että kokonaisuudessaan kuitenkin kaikki ovat vahvasti positiivisessa, että tässä mielessä niin kuin on hyvä lähteä ensi vuoteen. Kiitoksia. Kiitos Petri Malinen. Seuraavaksi liiketoimintajohtaja Juuso Heinilä kertoo PK-yritysbarometrin näkymistä erityisesti rahoituksen ja investointien osalta. Juuso, ole hyvä. Kiitoksia. Mä näkisin niin, että tämän barometrin ehkä ihan keskeisin viesti on se, että me ollaan käännytty talouden hidastumisesta erittäin nopeaan kasvuun niin kansainvälisesti kuin sitten myöskin tämänkin barometrin perusteella myös PK-yrityskentässä. Tämä on erinomainen uutinen. Jotta me tähän kasvuun aidosti päästään kiinni, jotta se kääntyy investoinneiksi, kilpailukyvyksi, tuottavuudeksi, niin me tarvitaan rahoitusta nimenomaan uudistumiseen, kasvuun, investointeihin. Ja mä katson nyt vähän siitä näkökulmasta, että miltä tämä kokonaisuus näyttää. Sen voi ensinnäkin todeta, että tämä rahoituksen kysyntä on normalisoitunut kriisin jälkeen. Eli me ollaan hyvin normaalioloissa tällä hetkellä sekä pankkirahoituksen että sitten myöskin oman pääomaehtoisen rahoituksen näkökulmasta. Eli tilanne on tässä mielessä normaali. Me ollaan käännytty selkeästi suhdannekriisin rahoituksesta kasvurahoitukseen, mikä on hyvä uutinen. On myös nähtävissä tässä tutkimuksessa, että meillä ei niiden yritysten määrä, joilla on velkaa, ole oleellisesti muuttunut. Eli ei ole käynyt niin, mitä pelättiin, että nyt yritykset merkittävästi velkaantuisi tämän kriisin takia, vaan on löydetty muita joustoja. Yksi on ollut se, että on ollut paljon esimerkiksi lyhennysvapaita käytössä, eli yritykset on voinut sitä kautta hakea joustoa siihen kassahallintaan. Rahoituksen saatavuus on säilynyt varsin hyvällä tasolla. 5% yrityksistä vastaa, että on hakenut rahoitusta, mutta ei ole saanut sitä, vaikka on hakenut. Tämä on aavistuksen korkeampi luku itse asiassa kuin aikaisemmissa tutkimuksissa, mutta tässä ehkä vertailtavuutta vaikeuttaa se, että siellä noin 10% näistä vastaajista viittaa nimenomaan kustannustukien ehtoihin, eikä lainarahoitukseen, niin kuin ehkä sitten vaikkapa 19 tutkimuksessa ja normaaliolojen tutkimuksissa on viitattu. Mutta on tärkeää seurata sitä, että ennen kaikkea uudistumiseen, kasvuun, investointeihin rahoitusta hyvin hankkeisiin on saatavilla. Tässä nyt sitten yritykset on katsonut jo tulevaisuuteen, että mihin ne ovat hakemassa rahoitusta nyt sitten tulevan vuoden aikana. Ja tässä myönteinen uutinen on se, että investointien osuus on tuossa selkeästi noussut. Huolestuttavaa oli se, minkä Petri toi tuossa aikaisemmin esille, että vaikka investointien osalta on myönteistä kehitystä, trendi on kääntynyt, niin edelleenkin yritysten, PK-yritysten investointisuunnitelmat on niin kuin hieman vaatimattomia. Me nähdään Finverassa ja nähdään myös eri
tutkimuksista, että suuryritysten investointisuunnitelmat ja investoinnitkin on käynnistymässä. Ja itse ainakin toivoisin, että tämä johtaisi myös siihen, että PK-yritykset näkisivät sen tulevaisuuden sillä tavalla valoisempana, että uskaltaisivat investoida. Aika monet meidän investoivista yrityksistä ainakin osittain toimii niissä suuryritysten alihankintaverkostoissa. Tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys myös sen tuottavuuden kannalta, mihin ministeri viittasi. Eli kilpailukyky perustuu tuottavuuden kehitykseen. Tuottavuuden yksi pääkomponenteista on investoinnit. Eli itse nostaisin ehkä keskeisimpänä haasteena meille yhteisesti sen, että millä tavalla Finnverassa katsotaan rahoituksen näkökulmasta, mutta laajemminkin, millä tavalla me saamme nämä PK-yritysten investoinnit liikkeelle. Finnvera oma data myös vahvistaa sen, että nyt ei enää haeta rahoitusta siihen suhdanteen aiheuttamaan kriisiin, vaan rahoitusta haetaan uuteen kasvuun. Tuossa kuvassa näkyy tuo huhtikuu 20, missä meillä oli kuukaudessa lähes 2000 suhdannerahoitusyritystä, jota rahoitettiin nimenomaan tämän kriisin aiheuttamista vaikeuksista johtuen. Ja sitten tuonne oikealle, kun katsotaan, niin nähdään, että rahoitus kappalemääräisesti lähes täysin kohdistuu nimenomaan uuden kasvun rakentamiseen, ei enää siihen suhdanteen aiheuttamiin rahoitustarpeisiin. Eli tässä mielessä rahoitus kohdistuu terveelle. Toki Finnveran rooli aina normaalioloissa on nimenomaan kasvun ja uudistumisen rahoittamista. Tässä tilannetta ollaan seurattu tietenkin tarkasti myös meidän eri mittareilla, ja vaikuttaisi siltä, että sekä tämän barometrin tulosten perusteella, jossa näkyy, että itse asiassa vaikeuksissa oman kassatilanteensa kanssa yrityksistä on sama joukko suurin piirtein, sama osuus kuin mitä normaalioloissa. Se kävi hieman koholla tuossa vuonna 2020. Tämä näkyy myös meidän mittareissa. Yritykset ei ole esimerkiksi niiden luottoluokitukset tai muut tällaiset keskeiset mittarit, mitä me seurataan, ei ole tässä kriisin aikana merkittävästi heikentynyt. Ja tämä varmasti sitten on ihan linjassa sen kanssa, miksi myöskään konkurssien määrä ei ole oleellisesti normaalioloista tässä poikennut. Kansainvälistymispalveluista puhui tuossa Petrikin ja totean sen, että nyt on kyllä aivan äärimmäinen mahdollisuus myös suomalaisille PK-yrityksille kansainvälistyä. Meillä maailmantalous kasvaa aivan historiallisen nopeasti. Markkinoita jaetaan uudelleen. Ainakin pidemmällä aikavälillä kasvu tulee perustumaan hieman eri asioihin. Todennäköisesti se edellyttää sitä, että yritysten pitää entistä voimakkaammin myös uskaltaa uudistua, ottaa uusia teknologioita käyttöön. Tämän tyyppisissä tilanteissa tietysti meidän julkistaustaisten rahoittajien rooli korostuu. Samalla tavalla korostuu tämä, mihin Petrikin tuossa viittasi, eli meidän täytyy yhdessä Team Finland-verkoston, eli valtiotaustaisten vientiä edistävien toimien kesken, tehdä niin tiivistä yhteistyötä kuin mahdollista, jotta yrityksille tulee kaikki se tuki, mitä on tarjolla mahdollisimman helposti. Ollaan ilahtuneita siitä, että palveluihin ollaan tyytyväisiä, mutta tehdään vielä tiiviimpää yhteistyötä, jotta sitten nämä yritykset löytävät ne oikeat palvelut kaikissa tilanteissa eri yrityksen elinkaarenkin vaiheissa. No viimeisenä kuvana nostan esille sen, että meillä on tietysti tietyt yritysryhmät, jotka on aivan kriittisiä, jotta me päästään tähän kasvuun kestävästi kiinni. Kestävällä tarkoitan sitä, että ei ainoastaan niin, että nostetaan se kapasiteetti täyteen käyttöasteeseen, vaan että kasvatettaisiin myös esimerkiksi yritysten tuotantokapasiteettia. Ja tämä tarkoittaa niitä investointeja. Mutta samalla se tarkoittaa erilaista uudistumista ja uudistamista. Voimakkaasti kasvuhakuisten yritysten näkymäthän oli valtavan hyvät tässä tutkimuksessa, eli siellä uskottiin todella voimakkaasti tulevaisuuteen. Toinen asia on sitten se, että niiden kasvuyritysten määrä on aavistuksen trendinomaisesti laskenut. Se voi liittyä esimerkiksi siihen, että yrittäjät ikääntyy, omistajanvaihdokset on hyvin tärkeä osa sitä, että me käännetään myöskin vakiintuneita yrityksiä kasvuun. Rahoituksen näkökulmasta näyttäisi siltä, että Finnveran rooli korostuu nimenomaan voimakkaasti kasvuhakuisissa yrityksissä, vientiyrityksissä, teollisuuden yrityksissä. Näistä noin puolet vastaa, että kun on hakenut pankkilainaa, joka oli siis se yleisin ulkopuolisen rahoituksen kanava, yli 60%, niin kun on hakenut pankkilainaa, niin silloin yli puolet näistä edellä mainituista yrityksistä on tarvinnut Finnveran takauksen, jotta se rahoitus järjestyy. Eli siellä täytyy tietysti toimia aktiivisesti. Investointeja mahdollistaan tietenkin takauksilla, mutta ollaan valmiita käyttämään myös esimerkiksi juniorirahoitusta tai omia lainoja silloin, kun se on tarpeen. Kokonaisuutena sanoisin, että tässä on nyt suomalaisilla yrityksillä äärimmäisen hieno mahdollisuus. Useimmilla toimialoilla, useimmissa yrityksissä tästä kriisistä on selvitty hienosti. Ja nyt meillä on paljon voitettavaa tässä seuraavassa vaiheessa, mutta se ei tapahdu itsestään. Ja investoinnit ehkä semmoinen keskeisin teema, johon myös rahoituksella pyritään vaikuttamaan, että ne myös PK-yritysten osalta saataisiin
käyntiin. Kiitoksia. Kiitos Juuso Heinilä. Ja nyt on aikaa median kysymyksille tuttuun tapaan. Median edustajat voivat nostaa käden pystyyn raise hand -toiminnolla ja jaan sitten puheenvuoroja. Ja varmuuden vuoksi esittäydyttekö vielä ennen kysymystänne ja kerrotte, keneltä kysytte kysymyksenne. Ja Kauppalehti, ole hyvä. Joo, toimittaja Päivi Pietilä Kauppalehdestä. Hyvää huomenta ja kysymykseni on kohdistettu ministeri Lintilälle. Tässä on monta asiaa kertoo jo siitä, että yritykset on selvinnyt korona-ajasta yllättävänkin vähin vaurioin ja nyt me pystytään katsoa myös lukujen valossa, miten yrityksillä on korona-aikana mennyt. Esimerkiksi Kauppalehti on tarkastellut 33 000 yrityksen tilinpäätöksiä ja sieltä kävi ilmi, että noin yli puolella yrityksistä, PK-yrityksistä, euromääräinen tulos on viime vuoden aikana ohentunut. Ja tällaistakin arvio voidaan esittää, että tästä tulosparannuksesta osa tulee totta kai kulusäästöistä, mutta myös tuista. Nyt kysyn, että onko Suomen koronatuissa ollut järkeä, jos tukien osuus näkyy näinkin voimakkaasti PK-yritysten tulosparannuksessa. Ja jatkokysymys. Kerroitte tuossa jo kustannustuen viidennestä kierroksesta, että sen valmistelu on aloitettu. Eikö tuista pitäisi pikkuhiljaa päästä eroon, eli kuinka kauan tukikierroksia pitää vielä jatkaa, kun näkymätkin on kohentuneet näin nopeasti ja selvästi? Eli onko Suomen koronatuissa järkeä ja koska tuista päästään eroon? Joo, kiitoksia kysymyksestä. Jos lähtee tuosta häntä päästä, niin joo, kyllä. Mä erittäin mielelläni haluan eroon kaikista koronatuista. Erittäin mielelläni. Mutta niin kauan, kun on, voiko sanoa, virkapuolelta tulevia rajoitteita ja sulkuja liiketoimintaan, niin on kyllä velvollisuus, että näitä kompensoidaan sitten koronatuen kautta. Ja nyt tullaan menemään huomattavasti suppeampaan sitten jo vitosessa, ja toivon mukaan tämä tulee olemaan sitten myös viimeinen. Se, että oliko näissä aiemmissa neljässä kierroksessa järkeä, mielestäni tämä kysely vastaa siihen, että kyllä oli. Me olisi nähty voimakas konkurssiaalto ilman näitä koronatukia. Se palaute, jota on havaittavissa tässäkin, mutta joka on tullut muutenkin, niin kyllä se viestii siitä, että nämä tuet oli se apu, jolla yrityksen toiminta voitiin pitää liikkeessä. Se, että ennakoitavuus tällaisessa tilanteessa, jota ei koskaan aikaisemmin ollut olemassa, oli tietysti haastavaa, ja se tehtiin sen hetken parhaan tiedon ja olettaman mukaan. Kustannustuet mielestäni koko ajan niiden laadullinen taso parani, ja se, että uskon sillä olevan eteenpäin iso merkitys jo siitä, että aika monen yrittäjän henkilökohtainen elämä on tulevaisuuteen katsottuna huomattavasti paremmalla raiteella kuin ilman, että näitä kustannustukia olisi ollut olemassa. Kiitos. Sitten onko vielä kysymyksiä? Ei ole yhtään kättä pystyssä. Kiitos. Jos ei ole enempää, Päivikki Pietarila, Kauppalehti, ole hyvä. No kiitos, jos kukaan muu ei kysy, niin ajattelin vielä jatkaa tästä tukiaiheesta. Eli vielä ministeri Lintilältä kysyn, että sanotte todellakin, että oltaisiin nähty voimakas konkurssiaalto ilman tukia, tätä tukipakettia, mitä Suomi on yrityksille tehnyt. Eli ei voida arvioida, että moni yritys olisi selvinnyt ilmankin tukea, joka sitä on saanut. Niin, tietysti yrityksiä on hyvin erilaisissa tilanteissa. Korona on kohdellut eri aloja hyvin eri lailla.
jopa alojen sisällä olevia yrityksiä kohdellut eri tavalla. On hyvinkin selkeä asia, että ilman näitä noin 2,5 miljardia, niin olisi nähty kyllä huomattavasti paljon enemmän konkursseja kuin nyt oli. Petri Malinen voi jatkaa tähän. Ole hyvä, Petri. Voisin ehkä tuosta PK-yritysten ja meidän näkökulmasta todeta, että yhdyn kyllä tähän ministerin arvioon siinä mielessä, että se palaute, joka me olemme saaneet näistä tuista, niin on ollut kyllä sen suuntaista vahvasti, että ne on auttaneet pääasiassa näitä, varsinkin näitä pienimpiä yrityksiä, niin tosiasiassa niin kuin elämään tämän yli, että se tuo varmasti niin kuin esimerkiksi haasteita, ja näkyy nyt jo haasteena siinä, että yritykset ovat kyllä joutuneet sitten myös sulattamaan kaiken muun mahdollisen sieltä niin kuin, oman pääoman puolelta esimerkiksi pois, ja nyt esimerkiksi on nähtävissä pienemmillä yrityksillä juuri haasteita tässä, että kun rahoitusta haetaan nyt sitten tähän kasvuun, niin se monessa tapauksessa myös tämä tutkimus osoittaa, että siellä se oman pääoman ehtoisen rahoituksen puoli on tietynlainen pullonkaula jossain määrin. Eli kyllä se näyttää vahvasti siltä, että ilman näitä tukia me oltaisiin nähty ihan toisenlaisia konkurssilukuja. Ja tietysti tarvii muistaa, että ei tämä nytkään ole vielä niin kuin, täysin ohi tämä kriisi, että varmasti niin kuin tämän kriisin häntiä tullaan näkemään monellakin tavalla, mutta voidaan varmasti sanoa, että ilman näitä niin ne luvut olisivat täysin toisenlaisia. Eli kyllä ne tarpeeseen on tullut meidän yrityksille ehdottomasti. Kiitos. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei ole, niin on aika päättää tämä tilaisuus. Kiitos puhujille, kiitos tilaisuutta seuraajille ja median edustajille. Ja tästä tilaisuudesta tulee tallenne valtioneuvoston sivuille. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos.